NL25 Bia Pro jatkuu. Kautta on pelattu 22 peliä. Meillä on 49 pistettä. Siis ollut aivan käsittämätön kolmoskauden startti. Ja mä just tosta laskin, että mulla on jäljellä 6 Bia Pro jaksoa. Mä siis tuun elokuun loppuun striimaan näitä Bia Prota ja sit mulla on 1 lomaviikko siinä välissä. Eli 6 liveä vielä. Rahantuloa ei voi estää! Saattaa tähän, niin jatketaan sitten. Vamos. Veikot 24 euroa. 24 euroa. Kiitos Veikko. Vamos. Huhhuh. Iso thank you. Noniin, nyt meni paketti sekaisin. Mitä mä olin sanomassa? Niin. 6 jaksoa jäljellä ja meidän pitäisi sinne playoffeihinkin päästä. Eli mä haluan vähintään 1 jakson jättää playoffeihin. Mä luulen, että se viimeinen jakso voisi olla semmonen playoff-spesiaali. Otetaan vähän pidempi semmonen 1 playoff-jakso. Mutta se meinaa sitä, että meidän pitäisi 5. Ei voi Seppo taas! Mielipide Tem Hartikainen Kalpaan. Joo, Kalpalle hyvä vahvistus. Kiitos Ave 2,50 sentistä. Mutta joo, mun pitäisi 60 runkosarjapeliä saada siis 5 jaksossa läpi. Eli nyt 12 peliä per jakso tahdilla mennään runkosarjaan, ja sitten tietenkin voi olla loukkaantumisia, nekin voi vaikuttaa. Eli nyt pitää vähän nopeammin mennä tätä kautta läpi, mitä me nyt ollaan tähän asti menty. Mutta mennään seuraavan pelin Rangersiin vastaan. Tää meidän Coloradon nippu on ollut ihan käsittämätön. Mä lupaan teille jo tässä vaiheessa, että Stanley Cup tulee Coloradoon. Tää on paras joukkue, missä mä oon ikinä pelannut. Tää on ihan käsittämätön. Täällä on Rantanen, McKinnon, Makar, Patrick Kane, Landeskog. Tässä on niinku koko paketti. Ja mä lupaan teille Stanley Cupin. Ja toinen tavoite on se, että tässä livessä niin ei hävitä peliäkään. Alright. Ensimmäinen erä. 1-1. Siellä on Rangers vastas kotikentällä. Tiukka Rangers. 2-2 kolmanteen erään mentäs. Tähän on meidän hyvä paikka tulla askiin ja näyttää mihin meistä on. Hui. Colorado sulaa IRL. Kyllä mä nyt Colorado tulee ensi vuonna olla ihan hyvä jengi. Siellä on mielenkiintoisia moveja. Olis kyllä pitänyt jatkaa. Jälkiviisaan hyvä sanoa, että niitä olisi pitänyt antaa Rantaselle se soppari. Ne ei oo saanut sitä rahaa fiksumpaa käyttää loppujen lopuksi. Ne ei itse haluukaan lähteä Coloradosta, en mä ymmärtänyt. Makar, laita syvä. Taves. Hyvä suoja. Kaneille. Mitä ihmettä? Mihin laittaa? Skei. Lafania. Nyt on Rangers tullut kyllä iso lottel. Noin. Ja siis tää on se ainoa ihminen, joka estää meidän Stanley Cupin. On toi perkeleen Georgiev tossa maalissa. Toi ei saa yhtään mitään kiinni. Ei oo sanonut missään vaiheessa siitä lähtee, kun mä oon tullut tänne. Coach. Erik, laitamme paineen päällä, älä lopeta nyt. Coachi. Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Jos meillä on tommonen veskari, jos meillä ei tuu tässä kauden aikana veskaria, niin te ette halua voittaa. Oikeesti. Ei hävitä yhtään matsia. Ei tää on siis 12 matsia tähän live, ja mä vannon. Kaikki voitetaan. 12/12. Puheeni mittainen mies. Nyt pitää saattaa peli tasoihin. Ei oo totta. Nyt on kyllä Rangers tullut, ne selkeästi kuuli mitä mä sanoin. Täällä on aika hätä päällä. Kane. Hei, sillä laita tohon väliin. Miten me päästä omista pois? Mulla ei ollut edes kiekko vielä tässä jaksossa. Noniin, sit mennään. Noniin, McKinnon. Ei lataa, Noin! Ja sieltä tuli uusi memberi. Kiitos paljon Taksu ykkösketjun liittymisestä. Iso. Yritän ei oo kyllä niinku... En olisi odottanut New York Rangersilta ihan tämmöstä tekemistä. Siellä näyttää tuo rosteri aika Kuka laittoi tohon keskelle? Nyt tuli Georgievit iso. Ja Seppo. Lahjoitan oikeasti 24 euroa, näet vain väärin. Nyt pitää katsoa. Tää oli ihan katastrofi ensimmäinen vaihto. Vilja, kiitos paljon 200 eurosta. Lahjoitan oikeasti 24 euroa, nää vaan väärin. Okei. Pitää varmaan hakea uudet piilarit sitten. Dallas voittaa Stanley Cupin. Se voi olla. Pitää nyt vitsistä tännekin. Mahtavaa tekemistä. Iso kiitos. Joo, tosiaan membershipillä niin näette joka video vähintään 24 tuntia etukäteen.
Ja sit saatte noin hienoja bätkejä tonne chattiin ja tietenkin supportatte mua. Että iso kiitos. Anna vaan. Kamo. Aika hyvin pääsee. Miten se jäi tohon? Ei nyt. Mä oon tullut isoilla puheilla tähän jaksoon. Puhun jostain NHL-historian parhaasta jengistä ja me päästään omista pois. Laita tohon. Vedetäänkö se rehtilämäri? Vähän on sihti hukas. Alright, 2 ensimmäistä vaihtoa, niin mehän ei saatu mitään aikaa. Mä sain kiekko 2 kertaa. Muistatteko viime jakson lopussa meillä oli joku piknikki, joku ihan ihme setti ton McKinnonin kanssa. En taas tiedä mitä siellä on tapahtunut, koska mulle ei jalat liiku ollenkaan. McKinnon on aivan unessa. Panari, ota siitä, iso niitti. Girardi vois kääntää nyt. Sieltä Keinin kautta. McKinnon. Walkerin kautta. Mä oon välissä, Walker. Mä oon välissä. Saa laittaa, Walker. Saa laittaa. Hieno. Ja takis. Nättiä. Hyvä peli. Shesterkin torjuu. Ei mitään, jatketaan tätä. Rahantuloa ei voi estää! Samu, 12 € donat. Ihan jäätäviä donateja tänään Superchatissa. Hei, kiitos äijille. Come on. Vauvalle vähän lisää vaippoja. Kuuluu asia. Ehkä Faijakin vois kaupasta joku bisse hakea. Goldbragi. En saa. Nyt vaan takakarvi. Tiukka takakarvaus. Pitää vaikka me johdetaan NHL-pistepörssiin, pitää silti näyttää esimerkki meidän joukkueelta 2 suuntaan duuni. Keini. Mä tuun vasemmalta. McKinnon. Noi on kyllä aika helppoa Shesterkinille, mutta hyökkäyspalautus ei missään nimessä huono. Kyllä Ekin livet voittaa iShow Speedin livet. Se on just näin. Ihan easy. Tää on paljon siis. Speedia heitä lättyy. NR25 McKinnonilla. Mä luulen, että petyttää ja tuskin se Speed on tänään Suomessa. Pro check. Hieno. Se on kyllä jännä, mitä se ihminen on saanut niin... päässyt niin isoon suosioon. No nyt on jo aika monta vuotta tiennyt se äijä, tai tiennyt siitä äijästä, seurannut sen kontsaan, niin se oli aivan täys sekopää silloin alkuun. Nyt se on vähän rauhoittunut. Nyt joo, en puhuta speedistä, nyt keskitytään tähän näin. Panarille, mä oon kyllä, mä oon ottanut Panarin kohteeksi tähän alkuun. Ehkä se on vaan yksi viimeinen juttu vielä speedistä. Ehkä tällä peli-ihmisenä niin mun lempikotsa speediltä on ollut näissä FIFA-pakkoja avauksesta. Ja mä oon itekin niin hyvä lausun nimiin, niin ne nimien lausumiset, se on kyllä niinku, se on sairasta settiä. Hei, laita tohon. 9 minuuttia jo kellos. Onks meillä edes yhtään laukausta maaliin päin? Onks meidän kentällä yhtään maalintekopaikkaa? Pari semmoista näennäistä, mutta ei nyt oikeesti mitään kauhean erikoista. Otas tohon noin. Ja no. Kiinni vaan sytelle. Taves, laita väli. Ja toinen puoli, McKinnon olisi vähän ehkä pitää tota kiekkoa. Meillä on vähän liian suoraviiva siinä ratkaisut. Pitäis vähän saada yksi sykleä tonne hyökkäyspäähän. Taas mä oon pitänyt vaan 20 sekuntia vaihtoa ja mä oon jo ihan hapoilla. Nyt Keinillä. Tai ehkä McKinnonilla. Otetaan nyt maltti. Nyt maltti kato. Hyökkäyspääs vaan. Ja sienen Makarille. Makari one-timer. Hyvä haku. Keini, mä oon tästä näin. Just näin. Ja sinne. Lisää one-timeria vaan. Taves. Hyvin oli McKinnon luukulla nyt. Noni, tää oli heti paljon järkevämpi vaihto. Come on. Mä lupasin voittamattoman jakso. Nyt ei todellakaan olla siinä tahdissa. Rangers johtaa 1. 4 minuuttia kellossa. Nää rupeaa olemaan mun viimeisiä vaihtoja. Nyt tarvitaan maali. Hätä. Manson. Kane. Laita tohon. Mä menen laidasta vaan. Nyt on hyvän näköinen. Ja rystyy sisään. Miten mä menin ohi tosta?
Aivan tyhjä maalia. Rystyltä ohi. 4 minuuttia kellossa. Tarvii takakarvaa. Mun on kyllä pakko säästää nyt vähän energiaa, niin tarvitaan kuitenkin se maali. Nyt ei voida keskittyä puolustuspelaamiseen. Mäkkinen. Hieno. Nyt on pakko päästä. Mä pääsen tosta. Vitsin Milleri. Ota maltti. Ihan maltti. Rauhas nyt. Jes. Mäkkinen on syvä. Maalin taakse. Kukaan ei ole syvässä. Manson ampuu. Ohi. Oli muuten aika hyvän näköinen. 3 minuuttia kellossa. Mä en saa enää vaihtoa. Mä en usko. Mä en voi mennä vaihtoon enää. Mun pitää nyt ilman energiaa tehdä tasoitus. Ikävää. Sibanicev, Georgiev, iso koppi. Ikävässä paikassa ollaan nyt ensimmäisessä pelissä. Jakson ensimmäisessä pelissä. Rantanen syvä. Sibaniev. Hieno Georgiev. Rahantuloa ei voi estää! Me pakko laittaa peliin. Noniin, mä en saa vaihtoa. Tähän meni tää meidän. Mä puhuisin voittamattomasta vaiheesta. Tai voittamattomasta jaksosta. Ensimmäinen peli katastrofi. Viljo, kiitos paljon eurosta. Iso kiitos. Voi. Toivotaan, että mä saan vielä jakso. Coachi voisi ottaa aika lisä. Kamo. Rahantuloa ei Kamo, voi estää! sain vaihdon vielä. Minuutti 20. Viljo, kiitos taas eurosta. Noniin, nyt peli tasoihin. Tuohon. Laidasta vaan sisään. Taka. Oisko Keini? Mä otan nyt easy. Kiekko liikkeelle vaan. Taves, come on! Ja Tavesihan se lataa. Iso. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä, aivan elukka! Hyvä maltti haettiin se Tavesin one-timer. Ihan jäätävä maski. Meillä on tuo sama kuvio auennut nyt pari kertaa tässä pelissä, mutta nyt se kuti saatiin sieltä maalille päin. Chesterkin aivan maski, se ei ollut mitään jakoa. Ja Kamo. Unelma voittamattomasta jaksosta. Rahantuloa ei voi estää! V. Kangasnievi, kiitos 2 eurosta. Kamo. Ja lisää tulee. Tarvitaan vielä seuraava. Tai ei riitä. Muistetaan se. Panarin. Kiinni vaan. Nyt Makari. Ei voi olla totta. Iso seivi. Nyt on kyllä Georgiev. Sekan maalin jälkeen ottanut isoin. Pitää antaa propsit. Ei pakko haittaa pois alueelta Foxi. Taves. Ja 30 sekkaa. Hieno. Makar. Mäkkinen. Rahantuloa ei voi Laita estää! Onko Jesper Bratt Patrick Kane. arvostettu pelaaja? Nyt en kuulu yhtään mitä sanoit. Mä katsoin ihan kohta. 14 sekuntia. Mä oon minuutin vaihdolla jo. 10 sekuntia ja Georgiev peli vaan. Ei voi estää! Seppo on ihan Eki oot liekeissä. seksikäs. Eki oot seksikä. Kyllä mä tiedän, baby. Noniin. Kiitos paljon donateista. Onko Jesper Bratt yliarvostettu pelaaja? Ave Finiltä. Ei oo. Ihan sopivasti arvostettu. Bratt on Devilsin paras laituri. Meinaatko, että se on yliarvostettu? Ei mun mielestä. Vähän pieni kokonen, mutta itse asiassa aika hyvä 2 suunnan pelaaja. Vikkelä kuin mikäkin. Nyt! Hieno riisto! Foxi. Nyt luotetaan McKinnoni. Come on McKinnon, piknikin jälkeen ja sä laitat rystyltä. McKinnonilla on paketti nyt ihan sekaisin sen meidän. Oliko se nyt piknikki vai mikä barbecue se oli? Joku ihan ihmeellinen juttu se oli. Ja saman tien 15 sekunnin vaihdon jälkeen penkille. Ja mua pidetään noin pitkään penkillä, koutsi tää peli olisi voinut ratkea. Et sä yhtään pelkää. Me voitetaan tää peli nyt. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitte tai kuolema. Tohon noin. Walker haki ite ratkaisu. Mäkkino, mun kautta. Okei, easy. Tosta noin. Ei mä menetän! Skei kiinni. Ei voi olla totta. Ei ratke tähän. Iso koppi Georgiev, että mitä mä duuna. En saanut Mäkkinolle. Missä se kiekko? Nyt en näe yhtään. Walker. Hieno.
Mäkkin on painettava. Hyvä puolustus. Noni, ja Mäkkin on. Mä luotan suhun äijä. Takaa tule. Takaa tule! Voi perse, vahinkosyöttö. Walker, logo. Onks tää rankkareille menossa nyt? Jes, coachi pitää mut penkillä. Loistava. Ai aliarvostettu, mitä ihmettä? Oliko mä yliarvostettu? Sori. Ei, mun mielestä... en mä tiedä, onko se aliarvostettu. Mitä se on NRiski 90? 89. Mun mielestä se on ihan niinku fair sille. Niin en mä nyt sanois kyllä, että se on aliarvostettu. Koet sä, että se on aliarvostettu? Tai tee ylipäätään. Walker. Miten meidän kaikki maalintekopaikat tulee nyt Walkerille? Jos Pratt on vaikka NRS 90, niin onko se teidän mielestä aliarvostettu? Mun mielestä se on just oikein. Ja suoraan Sivaniceville. Mikko, tää on sun kiekko. Nyt! Nyt Mikko! Laita se! Walker! Ei vitsi, kun mä pyydän sitä syöttöä. Ei voi olla totta. Mä olisin ollut läpi. Toi käy aika usein, kun sä pyydät botilta syöttöä ja sit se syöttää samaa aikaa. Ja sit sä syötät vahingossa, kun sä saat sen kiekon. Voi vaan. Okei. Ensimmäinen peli rankkareille. Mä lupasin teille se voittamattoman jakso. Ja se me tullaan tekemään. Nyt ei tehdä mitään turhia kikkoja, niin kuin me tehdään yleensä näissä rankkareissa. Nyt tehdään vaan rehdisti maali. Panarin. Hieno koppi, Gorgiev. Come on. Noniin, ei mitään turhia kikkoja. Vähän kuitenkin. Oi, oi, oi! Aivan kebab-kioskille. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä, aivan elukka! Nyt luotetaan Gorgieviin. Kamo äijä. Nää hoidetaan. Coachi luottaa. Loit niin paljon maalintekomahdollisuuksia, että yhden niistä täytyy antaa meille johtomaali. Kiitti coachi. Tää on ollut kyllä aika huono peli, mutta ollaan rehellisiä. Mä paikkasin. Mä otan vastuut nyt. Ekan kauden Tammempaa ei olisi ottanut vastuut tästä pelistä. Mut mä otan vastuut. Hieno save, Gorgiev. Kamo. Ja voiko Nathan McKinnon ratkaista ottelu? Ei kun Cale Makar. No Makarhan ratkaisee. Ja Makar ei yrittää pöksystä. Ei ollut huono haku. Eikä se Shesterkinin räpylä. Näytti, että se olisi ollut vähän avoimempi, mutta ei. Georgiev, torjun, niin me voitetaan. Hienoa! Iso. Kamo! Jakso ensimmäinen peli, ensimmäinen voitto. Was there any volatility in the standings across the NHL tonight? Well, let's take a look at some of the final. Georgiev heitti gridi. Niin heittikin. Mä yhtään reagoinut. Nöyrä gridi. Se on Georgieville. Saa nähdä kostautuuko tuo gridi, koska eihän se nyt oikeasti saa mitään kiinni. Niinku ihan oikeesti nyt. Ihan sama vaikka Georgiev pelasikin ihan hyvän loppupelin, niin onks chatissa niinku yhtään ihmistä, joka luottaa tuon Georgievin tuolla häkissä? En minä ainakaan. Sitten Buffalo Sabres vastasi seuraavana. Ja Devils. Mielenkiintoista. Tosiaan 12 jaksoa per... Mun pitää nyt 12 ottelua pelattais jaksossa. Mä oon nyt yhden pelannut. Tuolla Florida vastas entinen joukkue. Kyllä ehdottomasti pitää Floridaa vastaan mennä askiin. Siellä olisi myös Anaheim Calgary. Mä voisin kyllä vähän ruveta skippailemaan näitä pelejä nyt enemmän. Et mennään nyt pienemmällä kynnyksellä peleihin, koska meidän pitää tosiaan nyt saada nopeammin tätä kautta läpi. Eli Buffalo vastaa, simuloi peli. Ensimmäinen erä 1-1 ja tää on Botti Tammempaa upea nähdä toinen erä 2-1. Yes. Nyt luotetaan, että me voitetaan tää. Kolmas erä 3-3. No kyllä mun jatkoajalle pakko mennä. Buffalo vastaa 3-3 jatkoajalle. Nyt ei ehkä niinku... Ihan tosta alkukaudesta, ekat 10 peliä, kun me mentiin simuloimaan näitä pelejä, niin näissäkin oli usein niinku turpasaunoja kyllä meidän puolelta, mutta nyt on vähän tasuttunut näin. Gorgiev NHL:n pelin paras maalivahti. Mä luotan Gorgieviin. Hullu pitää olla, jos tohon ajan luottaa. Makari, aika hyvä haaste. Benson.
Ai Buffalo Sabres. Milloin Buffalo on päässyt viimeksi playoffeihin? Siitä on niin monta vuotta aikaa, että ei me niille hävitä. Makar. Cale Makar. Luukkonen torjuu. Makar tykkää selkeästi hakea noista pöksyistä. 2 kertaa haki sieltä. Kyllä se sit oikeassa paikassa torjuu. Hellebackin mokas välillä. No Hellebackhan ei nimenomaan torjunut siinä oikeassa paikassa, jos nyt niinku totta puhutaan. Mäkkin on Makarilla. Vieressä. Just näin. Nättiä. Ja mä menetän kiekon. Dahlin. Ei voi olla totta. Miten toi Benson on läpi? Makar omiin hommiin nyt. No goal! Maalivahdin estäminen. Ihan selkeä. Tuomari. Ei voi estää! Tage Thompsonilla on kyllä seksikäs one-timer. No näköjään oli, mutta ei hyväksytä. Ihan selkeä maalivahdin estäminen. Ehkä Makar vähän työnsi Bensonia maalivahtiin päin, mutta just näin. Just näin. Siellä on coachi laittanut hyvin pari euron seteliä tuomarille taskuun ja se riitti tällä kertaa. Ei maalia. No goal. Olisiko chatti pitänyt hyväksyä? Ei todellakaan. Kuka NHL on paras veska? Se on Shesterkin, jos mun pitää tohon vastata. Laitapas Walker tänne. McKinnon. Nice. Nyt 1v1. Onko Oven Power vastas? Jalkojen välistä McKinnonille. Pikku haku siellä. Laitas tohon noin. Nättiä. Haastetaan tohon keskelle. Oisko rannen laukaus? Ei, kun otetaan. Lättö sinne McKinnonille. Ja takas. Vielä olisi Walkerille. Hyvä haku. Tää on mun kiekko. Nyt on hyvän näköinen mylly. McKinnonin kautta. McKinnon menettää kiekko. Mitä sä McKinnon duunaat? Pitää tehdä alas hommi. Mua blokataan hei! Tuomari! Walker, älä pompi. Power. Ei vitsi, mut mitä mä teen? Nyt ottaa kyllä Georgiev isoja koppeja. Onko toiset rankkarit tulossa? Walker. McKinnonille. 2-1. 2-1 McKinnon. Maltti. Odota mut. Hieno. Jäädyin vähän, yritin vaan rystyt työn tässä sisään. Hieno. Luukkonen ei oo yllätetty. Jäätävä koppi. Vähän lähti huono vetokin. Hyvä suojaus. Loistava suojaus. Oisko Nathan McKinnon? Punainen ajoitettu one-timer. En oo menossa vaihtoa. McKinnon oli hieno. Tuleeko takas McKinnonille? Hyvä maltti. Mä voisin hakea Makarin kautta. Mut hieno maltti. Hieno maltti. Terve mikä maltti. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et oli äijä, Come on. aivan elukka! Ja 2 ekaa pelijaksossa, 2 voittoa. Tiukalla on mennyt, mutta ei sillä ole mitään väliä. Voitto on voitto. Hieno suojaus. Se on tiiäks, ekalla kaudella mä olin se 188 senttiä, niin ei pystynyt samalla suojaa. Mutta tässä 2 kesän aikana, kun mun äijä on... Onks tää nyt 196 senttiä vai 8 senttiä? Niin pystyy ihan erilainen suojaakin tota kiekkoa. Ja 30 maalia on täynnä tällä kaudella. Ja pelejä on pelattu 24. Mä asetin itselleni sen Wayne Gretzkin pisteennätyksen ja 100 maalin rajan tälle kaudelle. Niin me ollaan niin kuin 100 maalia, me ollaan siinä aika hyvin tahdissa. Mutta Gretzkin pisteennätykseen niin tarvii vähän parempaa keskiarvoa vielä. Mutta hirveitä tahtia me tehdään tehoja ihan oikeasti. Devils vastaan seuraavana. Nyt tarvittaisiin äijät semmonen selkeä voitto. MP Jonathan Taves Jetsi. Sytyn kyllä. 4-1 ollaan häviöllä. Nyt taisi mennä kyllä nyt taisi mennä meidän voittoputki. Meidän on vaan pakko simuloida tää loppuun. Nämä pelit on pakko simuloida, mitkä on aika selkeitä. 6-2 häviö Devilsille. Ei voitettu kaikkia pelejä tässä jaksossa. Ikävä häviö nyt. Ja Ankat seuraavana. Anaheim Ducks, johon Mikael Granlund menee IRL:ssä. Ankat tulee olla kyllä nyt paljon kivempi joukko seuraa. Ja sit siellä on se McQueen, numero 95. Sytyn kyllä aika isosti. Lightning McQueen. Ja Botti Tammenpää painaa 3-4 kolmanteen erään ollaan tappiolla. 37-15 laukaukset. Mulla on jo 2 maalia maalin tappiolla. Ehdottomasti me käydään hakemaan hattutemppu tähän peliin. Ja sitten tämän pelin jälkeenkin taisi olla paluu Floridaan. Eli kakkoskauden kotiin. MP Marner roihin. Se oli hyvä. Siis se oli mun mielestä hyvä molemmilla osapuolilla. Mä oon sanonut koko ajan, että mä tiedän, että Marner tulee dominoimaan Vegasissa. Mä tiedän sen. Playoffeissa kaikkialla se tulee dominoimaan. Mutta
Toronton piti tehdä jotain, ja toi Marnerin siirto oli semmonen ainoa isompi ratkaisu, mitä ne periaatteessa nyt pystyi tekemään. Tavares jäi niin halvalla, ja Nice Deed oli loistava. Ja mä olin todella tyytyväinen. Ja mä olin tyytyväinen, että Marnerissa sai yhtään mitään takas ylipäätään. Koska se ei ollut solmimassa sopimusta enää Toronto. Turha Toronto mennä samalla rungolla joka vuosi. Ja McKinnon, ei tee tosta. Turha Toronto mennä samalla rungolla joka vuosi sinne playoffeihin ja odottaa eri lopputulosta. Se rupesi olemaan aika henkinen juttu jo Toronton Core 4 se, että tulosta ei tulla. Tammempaa olimme tiukassa pelissä, joka voi päästäytyä takaisin peliin. On aika pitää maali puhtaa. Coachi, mulla on 2 maalia nyt. Jo tehty. Hattutemppu häämöttää. Mä teen sen. Kuinka monta peliä sä oot, coachi, nähnyt, missä mulla on 3. erässä 2 maalia ja mä en oo mukaan tehnyt sitä hattua? Ei oo tapahtumassa. Koht varmaan NHL 26 tulossa. Vitsi mä ootan NHL 26. Mitä te toivotte, että NHL 26? Toivottavasti Biaprolla ollaan tehty jotain, koska tämähän on ollut sama aika monta vuotta. Tää oli nyt eka kerta, kun mä pelasin vaan tätä. Että tää oli mulle uutta, mutta mä tiedän, että monelle teille ei oo. Taves! Ei! Tosta. Laidasta. Hyvä maltti. Mä oon nyt paljon mennyt tänne viivaan. Ei tää lätty tohon. Oho, vähän meni ohi. McKinnonin kanssa ollaan viivas. Tässä selkeästi nyt huomaa, millä niinku egolla mä nyt pystyn pelaamaan jo 3. kaudella. En mä pelais. En mä 2 ekalla kaudella ihan näin pelannut. Nyt otetaan aika niinku isoa vastuuta. Mutta siitä kun pisteitä tulee, maaleja tulee, onnistumisia tulee, niin. Peli haluat kasvaa. Uskaltaa tehdä enemmän asioita. Killor. Taves. Rantanen. Kiva saada Mikko Rantasen kanssa vähän jää-aikaa. Olisiko tommonen leikkaus keskellä? Ja etukulma. Dostalin räpylä. Ilves-legenda. GM Connected. Se olis nättiä. Jonnet ei kyllä muista GM Connectedia silloin. NHL 14. Siis online liiga GM Connected. Sulla pystyy olla 30 jengiä franchisessa ja kaikki ohjas ihmispelaaja. Kuvittele, mitä kontenttia me voitais tehdä GM Connectedista. Se olisi ihan sairasta. Ehkä joku päivä vielä. Lusik. Jätä. Mitä Lusik yrittää lämää? Mikä juttu tää, että milloin Lusik pelaa ylivoimaa? Tää ei ole nimittäin ensimmäinen kerta, kun mä näen tän. Lusikkihan on semmonen auto, jolla on ajettu semmonen 500 kilometriä. Se on niinku ihan hyvä, ettei renkaat putoi alta. Pitäis NHL-ura olla ohi. Mä en tiedä, mitä se tekee NHL-rosterissa. Me ollaan jo tässä Biapros kuitenkin... Onks tää 2027 vai 6? Ei pitäis olla enää kyllä Milan Lusikin kehissä. Tämä oli muuten katastrofimenetys. Mut meillä on hyvät pakit. Taves paikka. Ja ei rystillä kyllä voi mennä. Vaikka meillä huono veska onkin. Peli hyvä. Mikon kautta. McKinnon. McKinnonilla on ollut kyllä ihan jäätävän huono jakso. Mä en tiedä, mitä se on tehnyt täällä kentällä. Ihan käsittämätöntä puskemista. Mä haluaisin Mikko Rantasen tohon mun rinnalle. Musta tuntuu, että mä oon Mikon kanssa saanut vähän enemmän aikaa kuin McKinnon. McKinnon! Ei se tee. Kattokaa nyt. Taves. Hyvä haku. Mä oon tässä näin. Nättiä. Mihin mä menetin se? Mitä tossa tapahtui? Mä menetin kiekon, sain ihan yhtäkkiä takaisin ja rystyl vaan nöyrästi sisään. All right. Aika ihmeellinen. Alas. Rystylle. Kiva kääntö sieltä. Aika mukava kääntö. Lehkonen laittaa. Toi tuli niin yhtäkkiä toi tilanne, että oli vaikea reagoida, mutta hyvin sai. Milloin ECL 6v6 video? Se tulee Rimpis-videon jälkeen, eli 3 viikon päästä. Sekin menee 2 osaan sitten. Tulee 2 ECL 6v6 videota. Mun viimeinen ECL 6v6 kausi. Hyvä kontsaa. Alright. Hei, mä teen vielä yhden jutun tähän. Mä en ole saanut semmoista suoraa vastausta tähän. Mä oon siis nyt pari viime jaksoa pelannut tällä korkealla kameralla. Mä vaihan tän kiinteeksi, eli mikä mulla oli niin kuin 2 ekaa kautta. Niin voitte kans kommenteissa chatissa vähän sanoa, että tykkäättekö te tästä enemmän vai tosta vähän korkeammasta, mikä äsken oli. Nämähän on aika samanlaisia, mutta toi äskeinen kuva tulee vähän korkeampaa. Tästä pääsee vähän enemmän fiilikseen. Ja mä pelaan sillä, mikä näyttää viihdyttävimmältään. Nyt on Hainenin hyvän näköisesti tulos, mutta onneksi on keskusta tiivis. Laitais vaikka tohon noin. Sieltä niin laidasta. Ja takis. Miten mä en saanut? Nyt ihan persees kiinni. Tulee kyllä pikku flashbackit. Monta aika erilainen itse asiassa. Walker. Selveger.
Onko Milan Lusic Goat? No ei oo kyllä Goat-tason pelaaja. Se on enemmänkin lammas. Se on sheep. Mennäs vaihtaa. Ajettu 500 kilsaa. On saatana uusi auto. 500 000! Jos te ootte seurannut kanavaa pitkään, niin teidän pitäisi ymmärtää, että mä välillä vähän sanon mitä sattuu. Toi suomen kielen sanavarasto ei aina tuu niin helposti. Mä vannon oikeesti, mä oon sanonut tätä muillekin. Mähän tein siis englanniksi kontenttia siitä asti, kun mä olin 18 viime vuoteen asti. Ja mä oon just ruvennut tekemään suomeksi. Niin mä puhuin varmaan enemmän elämässäni englantia niin kuin tossa iät 18-24. Ainakin aika lähellä. Ja se on oikeesti vaikuttanut mun suomen kielen osaamiseen. Laitas tohon noin. Hei! Jumalauta! Miten voi olla? Kane. Ja Kane laittaa suoraan lapa. Let's speak English for a bit. Hit on Henrik! No, let's not. Let's go to the bench. Rakastin sitä rallienkku-kontsaa. Kyllä. Jotkut rakasti, jotkut ei. Mut kyllä tää suomeksi, kyllä mä pystyn silti olemaan paljon enemmän oma itteni. Onhan se nyt ihan fakta. En mä niinku englanniksi pystyisi ikin tekemään mitään Via Pro-sarjaa, varsinkaan livenä, koska mul niinku... Englannissa mulla varsinkin hakee sanat sitten. Otas tohon. Englannin osaaminen niinku... Mä osaan englantia siis silleen, että mä ymmärrän aivan täydellisesti. Ja mä osaan niinku... Siis mun sanavarasto on ihan hyvä. Kaikki ääntäminen ja tämmönen niin. Ei tuu sillä samalla luonnosta. McKinnon. Come on. Go in front, McKinnon. Nice try. Tuosta ottaa hyviä koppeja. Meillä on 46 torjuntaa. 46 torjuntaa. Tätä mä meinaan. Mikä vittu 46 torjuntaa, kun 46 laukausta ja 4 maalia. Vihulla oli alle 20. 46 torjuntaa. Ok. Vankilaa siitä rallijenkusta. Se on ennen kuin jengi sanoo, että rallijenkku, mutta mä silti väitän, että mulla on parempi jenkku kuin 95% suomalaisista. Oikeesti. You know, it's pretty good. Vai onko lippis? Onko cap? Lekkasburgin keskellä. McKinnon, laitas tohon. Mä voisin mennä kyllä vaihtoon heti. Aika hapoilla. Patrick Kane. Kane ja McKinnon vois tehdä jotain. Ollut aika hiljaiset ne on mun ykkösketju tutkaparit tähän jaksoon. $8 minuuttia. 2026 kyllä kova free agency. Joo niin on. Ihan käsittämätön. Ei McKinnon, kun toi vitsi. McDavid siellä. Sairasta. McKinnon, laita tohon noin. Kilpi. Mitä luulette muuten? Jääkö McDavid Edmontoni? Siinähän onkin vasta. Nyt McKinnon. Laita viereen, mä laitan Tavesille. Ja Taves laittaa mulle 0 kulmaa one. Ja mä vedän tosta Dostalin pään vierestä etu yleensä. Ja McKinnon häviää aloituksen. Mikä muu on uutta? Syvä. Patrick Kaneille. McKinnonille. Ja McKinnonin rikotaan. Nyt oli syyveen paikka. Kunnan coach ei laita mua Milan Lusikin kanssa samaan aikaan kentälle. Ja sit lähtee. McDavid Vegas. Hei! McDavid Toronto 2026. Who says no? McDavid on Toronto-fani junnuna. Tulee niinku Tavares. Tulee kotiin. McKinnon. Patrick Kaneille. No se on se perkeleen Milan Lusik siellä takatolpalla. Walker. Miten ei tee? Missä on Makar? Missä on Mikko Rantanen? Täällä on Milan Lusik. Maalintakotontilla. Ei voi olla totta oikeesti. Tällä syvyydellä, mikä tässä joukkueessa on. Laidasta sisään. Keskelle ja vedetään aivan levyksi. Huhhuh, onneksi ei loukkaantunut. Mä pelottaa nykyään noi loukkaantumiset. Mun ei pitäisi tolleen leikkaa keskelle. Kakkoskauden Stanley Cup meille Floridan kanssa tommoseen ihan samanlaiseen haastoon, mistä tuli sitten koko kauden loukkaantuminen. McKinnon voisi ottaa painet. Hieno. Nyt McKinnon. Nyt McKinnon. Mä menen ite. Kiitos luotosta McKinnon. Ja hattutemppu. Ei kun sori, 4. maali on tänään.
Unohdin jo sen Lehkosen passi. Siitä rystykämme. McKinnon tietää, kelle laittaa. Meillä on kemia sieltä Barbegulta, Picniciltä, mikä ikinä se oli. Pikku rystykääntö siihen, niin rystykämme ja häkis. MP-kauden 2627 muutokset NRin Irlissä. Mikäs se on? Mitäs muutoksia sinne nyt on tulossa? Niin jotain LTIR-muutoksia ainakin, en muista täsmälleen. Toronto liian paska McDavidille. Mä kuulen väitän, että otetaan Torontosta, okei, hei, äijät. Tehdään näin. Otetaan Torontosta Matthews, laitetaan sen tilalle McDavid. Ja sitten Edmontonista kaikki muu paitsi McDavid pois. Nyt takis. Niin kyllä Torontolla on parempi rosteri. Otetaan McDavid pois Edmontonista, Matthews pois Torontosta. Niin kyllä Edmontonilla on parempi, Torontolla on parempi rosteri. Tai miksi me otettaisiin Matthews pois tai Torontosta? Ei siinä mitään järkeä. Mutta joka tapauksessa Torontolla on parempi rosteri kuin Edmontonilla. No niin, nyt mennään vaihtoon. Mitä? 84 peliä. Ai 2627. Milloin toi on tullut? En mä kuullut tosta. Toihan on niinku tyhmi juttu, mitä mä oon kuullut. Toi on aivan katastrofi juttu. Mun mielestä lätkässä pitäisi olla vähemmän pelejä eikä enemmän. Siinä on niin paljon semmosia läpsyttelypelejä. Lätkä on peli, mitä mun mielestä pitäisi pelaa niinku puolet vähemmän, mitä sitä pelataan. Koska lätkä on Mäkkino, laita siitä sisään. Lätkä on parhaimmillaan silloin, kun jengit on freeshina, ukot on freeshina, siinä on intensiteettiä. Sitten jos se on 82 peliä, niin kuin NRissä on, sieltä tulee ihan sikapaljon semmosia pelejä, että jengi ei vaan... Ei samalla kiinnosta. Joku sunnuntai vittupäivän Colorado Utah-matsi, niin siellä jengi niinku säästelee ihan törkeästi sinne semmoista lätkää intensiteettiä. Mun mielestä lätkässä pitäisi olla vähemmän matseja, eikä enemmän matseja. Sitä mieltä mä oon. Mä en tykkää kyllä tosta 84 peliä yhtään. Rahantuloa ei voi estää! Sitten mennään. Minuutti 50 jäljellä. Morgan Riley aivan paskaa ja overrated. Mitä? Mitä se tuli? Nyt etukulma. Hyvä haku, Dostal torjuu. Karssa McKinnon vois mennä iholle. Minuutti 30, nyt pitää pelaa kahteen suuntaan. Voitetaan tää peli. Ei vitsi, mä pyydän aika riskillä tohon syöttöön välillä, mutta pidetään kuitenkin toi. Mä pyydän sen takia, koska coachi ottaa mut melkein joka kerta aina tauolla niinku poistaa. Varsinkin jos mä oon low energy. Kyllä mä haen sen voiton nyt, Walker. Pelataan McKinnonilla. Ollut aika hiljainen McKinnon nyt sun. Joo. Ei sille voi edes syöttää, se menettää saman tien. Mutta ei mitään, mulla on vasen puoli. McTavish keskelle. Hieno Taves. Hyvä block. Anaheimilla paine. Kohta lähtee Veskarikin pois. Mä haen sen illan viidennen maali. Mintukov eteen. Ja mikä blokki? Blokataan päällä. 4 maalin mies, joka tekee tämmöstä duunia omi. Rantanen, laita tähän. Tulee takas. Yritettiin pelaa vähän sekunteja pois. Sinne syvään vaan. Mä oon nyt alakerrassa. Näytetään, että tähänkin suuntaan on osaamista. Tyhjä maali Anaheimilla. Mulla on takatolppa. Ei oo tulos sinne. Mulla on maali edusta. Terri. Morganille. Tämä koppi Georgievilta. Nyt valitettavasti. En saanut sitä tyhjää maalia. Siis Morgan Riley aina parantaa peliään playoffeihin. Mun mielestä Riley on aina ollut hyvä playoffeissa. Runkosarjassa ehkä vähän haahuilee, mutta playoffeissa aina ollut hyvä. Kiitos Make Superchatista. Vaikka tommonen kommentti tulikin sieltä. Okei, tuleeko voitto? 20 sekuntia. No tuleehan se. Iso Anaheim. Tultiin sieltä maalin takaa 3. erässä, tehtiin pari häkkiä ja näin. Iso voitto. Nyt on vastas Florida seuraavaksi. Meidän kakkoskauden jengi. Pelataan se vielä. Ja. Katsotaan pelataanko vielä sen jälkeen. Me voitais 1 peli pelaa vielä sen jälkeen. Mut sit pitää vaan suorilta simuloida just joku 5 peliä. Koska niin kuin mä sanoin jakson alussa. Niin ei oo kuitenkaan ihan liikaa näitä Bea Pro-jaksoja enää jäljellä. Pitää saada runkosarjaa eteenpäin, päästään playoffeihin. Calgary vasta seuraavana. Skipataan Calgary ihan suorilta. Mennään suoraan siihen Florida-matsiin. Tonne noin. Calgary, tuleeko voitto? Ja häviö 3-2.
Ai, mutta Florida Panthers vastassa. 16 voittoa, 11 häviöä. Meillä on 17 voittoa, 10 häviöä. Aika samois mennään. Ja totta kai meidän viime kauden joukkue. Kyllä te tiedätte. Mennään katsoa muuten, miten Florida... Ketkä siellä on tehnyt tehoja? Ja voidaan samalla katsoa tää meidän pistepörssi. Mulla on kyllä ollut, siis mun ykköskaus tietenkin oli hyvä. Voitin se Hartin, 130 pistettä. Mutta tällä hetkellä mä pelaan niinku elämäni kautta. Over on tullut ylös. Oisko Eki IRL live, lähetään metsästää speediä. Musta ei oo kyllä IRL-livettä. Mä oon liian niinku ns-privaatti henkilö siihen. Että Mä tykkään semmosesta tietystä yksityisyydestä, mitä IRL-livettämisessä ei saa. Että hauska sanoa sisällöntekijänä, mutta kuitenkin. Kuitenkin. Mun IRL-jutut, niin ne on vaan vlogeen puolella. Kiitos Lassi 2 eurosta. Enkä mä kuitenkaan. Muutenkin niinku... En mä ehkä ymmärrä sitä hypeä, että joku on jossain Suomessa, että miksi sitä pitää mennä katsoa sillä. En mä tiedä, onko ketään ihmistä maailmassa, että on Suomessa. Mä tiedän, että on jossain, ja mä oon sillä, että pitää mennä paikalle. Ei kyllä välttämättä oo. Okei. Jos Auston Matthews olisi nyt vittu jossain kalasatamassa, niin sit mentäis. Ja tietäis, että se tavataan, niin sit mentäis. Mut muuten ei kyllä niinku. Ei kyllä niin hirveästi kiinnosta. Mut joo, tossa oli toi. Nyt mentiin vähän aiheesta ohi. Floridan pistepörssien piti katsoa. Siellä on Barkov ykköskentässä. Kukaan ei tee mitään jäätäviä tehoja, mut aika sama kuin Florida CRL. Että kai siellä on vaan niin kova tää syvyys, että Joo. Ne on voittanut pelejä sen takia. Mutta entistä joukkueet vastaa, Floridaa vastaa. Tää tulee tosi iso. Tosi iso matsi. Ensimmäinen erä. 1-0 johto. Kamo Rantanen. Siellä on Davs maalissa. Onko Bobrovski siirrytty eteenpäin? Kuka on Davs? Toinen erä 2-2. Täydellinen tilanne. Thrilleri. 2-2. Ja Floridassa... En usko, että Floridassa ollaan kauhean tyytyväisiä siihen, miten mä lähdin sieltä. Tulin kakkoskaudelle Floridaan. Mä olin loukkaantunut suurimman osan kaudesta, mutta ne playoffit, me pelattiin se sarja Torontoa vastaan, dominoitiin, tehtiin ihan mitä haluttiin. Joukkue näytti siltä, että me voitetaan Stanley Cup. Sitten tuli loukkaantuminen ja mä lähdin pois. Barkov tuli sanoa mulle, Reinhardt tuli sanoa mulle, Tatsuk tuli sanoa mulle. Ne sanoi mulle paljon, että jos sä jäät tänne, me voitetaan. Sä tiedät se itekin. Mä olin kyllä vähän samaa mieltä, mutta mä en tykännyt Floridan pelitavasta. Liian semmonen suoraviivainen, liikaa kiekkoa maalille. Ei ollut semmonen kiva neppailupelityyli, mistä mä tykkään. Täällä on niinku... Täällä voi McKinnoninkaan, Keininkaan, Rantasenkaan heittää vähän lättyä. Kato, Kane laittaa tohon noin, niin tulee takas. Noin, ja sit kato, Kane menee maalin taakse. Mä tiedän se jo nyt. Sillä voi heittää vähän tonne. Noin. Ja se on tuolla vastassa, laittaa mulle takaisin. Tai laittaa McKinnonille! Tai näin! Ei Floridas voinut ikinä tehdä tämmösiä juttuja. Äijät ois 2 äijää mennyt heti luukulle, mun olisi pitänyt heittää joku takapatia. Niin piti pelaa Floridassa. Tää on niinku mun pelikirja. Mennään rännin kautta, rakennetaan niitä highlight-maaleja. Fanit haluu nähdä highlight-häkkejä. Kane tulee sieltä niin, laittaa kämmeneltä. Ja McKinnon. Vihdoinkin näkyy kaveri. Sinne yleensä. Ja coachi. Meillä ei ole ollut pitkäkestoista paineistusta. Aina sama laulu, joka kerta. EA Sports, hei, olisiko Ensaneri coachille joku muu kuin 2 repliikki? Mä voin kyllä laittaa tänne omiin. Mitä se coachi sanoo? Näin on aina ollut. Onpa mahtava innovaatio. All right. Verheigni. Barkoville. Ferguson. McKinnon. Laita syvä. McKinnonille. Sinne Tavesille. Voi vetää. Aika hyvä hyökkäys. Ja ripareilolla. Voisiko runkosarja vetää vähän nopeammin läpi? Luulis porukkaa kiinnostavan playoffit enemmän. No joo, periaatteessa. Periaatteessa kyllä voidaan mennä nopeammin. Mä sanoin, että... Mitä mä sanoin jakson alussa? Mä laskin se. Oliko 6 jaksoa nyt jäljellä Via Prota?
Ehkä siinä on se, että mä haluan just sen 6 jaksoa, että. Mut voidaan katsoa. Nyt vähintään se minimi, mitä me nyt vedetään, on se 12 peliä per jakso. Ihan minimissä. Muistakaa, että Viaproita ei nyt ole ihan liian monta jaksoa jäljellä. Että loppu häämättä. Kyllä kaikki tietää, että se tavoite on Stanley Cup. Ja totta kai playoffit on se, mikä porukkaa tässä vaiheessa kiinnostaa. Mutta mua myös kiinnostaa se, että tuleeko 100 maalia runkosarjassa täyteen. Ja rikotaanko Wayne Gretzkin pisteennätys. Molemmat on muuten ihan täysin mahdollisia näillä mun statseilla tällä hetkellä. Tikkanen Avalanchein peräsimeen, niin saadaan painetta ton Ekin perseen alle. Tiki vaan tuli se fucking chicken. 5 minuutin ylivoima. Okei, kello on tullut ylilyönti Floridan nipussa. Niin joo, me ei nähdä uusintoja, kun mä en oo ite ollut pelaamassa. Kuka siellä on penkillä? Käydään kattoo. Kello on tullut ylilyönti. Aron Ekblad. Siellä on ollut joku aivan törkeä ratkaisu. Makar ja Milan Lusikyyveellä. Tohon noin. Tulee kilpi ylä. Oli aika lampaan kulli veto kyllä. Laitat Misyskin tohon. Hieno haaste. Mäkkinen. Laita tohon. Ilmaveivi. Lusikki. Laita maali takaa. Keskelle. Just. Hieno. Alas vaan. Hyvin on McKinnon siellä irtopaloilla, mutta ehkä ei ihan nyt tuurikaan käynyt. MP Florida off-season. Aika epäreilu. Florida saa kaikki alehintaa irrellisesti. Eikä ne tuu Stanley Cup Huntissa tulee olemaan monta vuotta. Se sama runko tulee olemaan niin kauan. Nyt on siellä hyvän näköinen tontti ja Patrick Kane haki niin täydellisesti tuon keskustaan, että oli pakko ruokkia. Ja toinen maali tänään. Kyllä se Kane ja McKinnonikin sieltä heräilee pikkuhiljaa. Vähän oli vaikeuksia löytää näitä pari sekaspelistä tänään. Mutta siellä Patrick Kane rällä ylös ja häkissä. Ottakaa siitä Florida. Ei ole lasten katseltavissa tämä. Lisää vaan. 4-2 on. Törkeä nätti timeri. Matthews kalasatamassa. No ei, who knows. Joku päivä. Ei. Girard, laita vaan. Kilpi alas. Hyvä haku. Rodriguez. Ja. Spinorama. No. Miten mä en päässyt tuohon keskelle? Mutta se on hauska nykyaikana siis kuinka suosittuja sisällöntekijöitä on. Niin jos puhutaan maailman suosituimmista ihmisistä, niin mä sanoin, että menee noin 20 vuotta, niin sisällöntekijät, noin maailman isommat sisällöntekijät on maailman suosituimpia ihmisiä. Tai niinku tunnetuimpia. Joka on oikeasti ihan sairasta, mutta se tulee olemaan, että se on tää nykyaika. Puhelimet, läppärit, telkkarit, kaikki tiiäks. Jengi kuluttaa paljon eri kontsaa. Alright! 13 minuuttia kellossa. YV olisi vielä 30 sekuntia. Voitais vielä yksi YV-maali tähän painaa. McKinnon. Lehkonen. Ja Lusik. Ei laita. Barkoville. Nyt vedetään Barkon perseellä. Ota siitä. Oli aika sikamainen. Vähän tonne Barkovin lonkkiin, mutta... Tuomarien vihellä. Kun saataisiin tontti. Lusik. Mitä mä sanoin? 500 000 kilometriä. Ajettu auto. Tää on kyllä ihan käsittämätöntä, että joku oikeesti Milan Lusikko. No näytäs nyt mitä sä osaat. Ylivoimapelaaja. Laittaa keskelle. Hetkinen! Onko Milan Lusik sittenkin ykköskenttää mun ja McKinnonin rinnalla? Hieno maali. Come on! Lisää vaan. MP Girardin uusi soppari. En oo itse asiassa nähnyt. Ja 6-2. Nyt pitäisi olla se sound-efekti. Tämä on ryöpytystä. Se ei ole isku vyön alle. Se on isku maaliin. Millainen se Girardin soppari on? Mä en oo nähnyt. Anna mä arvaa. Heitään se joku luku.
8,5 milliä. 6 vuotta. Osuuko yhtään oikein? Laitas tohon. Keini. McKinnonille. Montour tulee lähelle. Hyvin Barkkoväki etu yleensä. 8,5 on kyllä aika paljon. Mä vaihan mun vastauksen. 8 milliä. Makar. Hieno. Nyt tehdään jotain hienoa. Tää on 6-2. Nöyryytetään. Mut kulmaan menee. Siitä olisi ollut nätti paina. Taves. Laitas tohon. Patiaa vaan tulee. Just ohi maali. Mikko Rantanen. Aika kivasti Rantanen haki multa taka-alosta. Tää on vähän sama, mitä Chicago teki meille aiemmin tällä kaudella. Ei jätä selittelylle varaa. Jos tulee Florida vielä vastaan tällä kaudella, niin meillä on aika iso henkinen yliote. Landeskog. Nyt käytetään vetää. Vedetään sitä Laikman lanssariin. Otas siitä. Pääsee kiekon kanssa pois. Mä voin coachilla loppupelin penkille. Eihän tässä ole mitään hätää. 6-2 ohjataan. Ei mua tarvita täällä. Tee Bea Pro maalivahtina. Liian tylsää. Varsinkin livessä. Ei tapahdu. Ei tule liian usein vetoja. Jengi on paljon kysynyt multa tätä Bea Prota maalis. Mut ei. Ei oo tarpeeksi kiinnostunut. Lundell. Vai olisko? Sanokaa, jos on toista mieltä, mutta... Tai jos ootte toista mieltä. Maalis ei oo niin kiva pelaa tässä pelissä. Mäkin on laita tohon. Sit voitais kyllä oikeasti elää sitä unelmaa, mitä olisi voinut olla. Vedetään lämäri etusä. Ekblad. Laitas takas. Hieno haaste. Koska taka? Nyt haetaan McKinnon takari. Hieno maltti. Vähän McKinnon aikaili siinä. Sillä oli kyllä tilaa tehdä jotain muutakin. Sundqvisti. Mut Makarista ei pääse ohi 1-1 tilanteeseen, varsinkaan mikään Sundqvist. Hienosti pelattu Makarilta, just näin. Ja Patrick Kane. Onko hattutemppu jo metsästämässä? Tullaan takaviistot mukaan. Katsotaan mitä Kane keksii. Laittaa Makarille. Makar. Hakee etuseen. Reinhardt. Tarasenko. Hieno koppi. Kyllä se Georgievkin nyt... En mä tiedä. Tää on yksi Georgievin parhaita jaksoa niin kuin loppujen lopuksi. Ei ole lasten katseltavissa tämä. Joo, no just sanoin. Se olikin Mansonin diili. Noniin. No joo, ei oo kyllä Girard saamassa 3,5 milliä. Se on pikkasen enemmän saamassa. Olisiko Bea Pro puolustajana? No tätä mä mietin. Ja tästä voitte jo nyt sanoa chatissa, mutta mä tuun tekemään kyselyn tämän Bea Pro-sarjan jälkeen. NHL 26. Tehdäänkö semmonen kova naama kiekollinen pakki, semmonen 2-metrinen, vedetään jengi ihan levyyksi. Meillä ei vittuilla. Vai ollaanko me semmonen... Vai ollaanko me 2 suunnan sentteri? Siinä on mun 2 semmoista juttu. Joko semmonen Pavel Datsuk, Barkov, Crosby-mainen. Tai sitten semmonen pelaaja, mitä ikinä nähty NHL-historiassa. 2 metrin kova naama pakki, jolla kiekolliset kyvyt. Patrick Kane. Pöksyt! Lähtiin hakee. Kyllä nyt, ollaanko me tehty maali tässä pelissä? Ei olla taidettu. Kyllä me nyt tehdään maali meidän vanhaa jengiä vastaan. McKinnon. Mä oon maali ees. Mä rouhin täältä. Tää on mun kiekko. Taves. Laitetaan Kaneille. Kane. 2,5 minuuttia. Tulee niittiä sinne. Vähän Ekman Lassonin jaloilla. Kyllä mä oon antanut vähän runtua vanhoille joukkuekavereille. Hieno koppi Georgievilta. Nyt on mun paikka. Miksei laita? Keini, saa laittaa. Just näin. Nyt haastetaan. Pikku niitti siihen. Montuuri. Pöksyt. Ja sieltä. Siis toi Davsi. En tiedä kuka hän edes on Patrick Laineen sanojen mukaan, mutta ei saa mitään kiinni. Ja pelaa selkeästi tommosella niinku 80-luvun tyylillä. Ei mennyt edes jäihin. Näkee, että mä oon tossa tolpalla. Mä oon ihan selkeä laukaisuuhka. Pidän kämmenellä ja yrittää seisovilta ja saada kiinni. Ehkä vastustajan maalivahditkin haluu nähdä, että NHL-historian maaliennätys
menee täyteen, 100 maalia menee täyteen. Mikä se on NHL-historia? Kello on eniten maaleja. Onko se Gretzky 92? Nyt ihan heitettiin vaan hatusta. Wayne Gretzky. Mun mielestä sillä oli 92 jonain kautena. NHL scoring record. Most goals in a season. Tää on mielenkiintoinen googlaus. Mikä on vastaus? Joo, Gretzky 92. Kato, tuli ulkomuistista. Kyllä Gretzky 92 rikotaan. Davs vissiin New York Jersey Devilsin backup IRL. Joo. Ehkä on joskus kuullut. Brossoit ja Davs. Ei oo kyllä vahvat veskarit Floridalla. Voitko käydä katsomassa tämän kauden jälkeen, minne olisit saanut sopimustarjouksen? Joo, kyllä. Kausi loppuu meidän... Sarja loppuu meidän sopimusneuvotteluihin sitten. Sen Stanley Cupin kanssa, mikä me tullaan voittaa tällä Coloradolla. Mä lupaan sen. Mä voin keksiä jonkun forfeitin, jos Colorado ei voita Stanley Cupia. Kyllä taienkin voittaa. 10 sekuntia ja... Mikä statement-voitto? Vanhaa joukkuetta Florida Panthersia vastaan 7-3. Me oltiin dominoivia. Ei ollut mitään jakoa Floridalle. Mikä oli sun mielestä paras siirto NHL off-seasonilla? Come on. Mitäs niitä on ollut? Merkittäviä ollut se Marner Vegasi. Kyllä mä tykkäsin siitä movista Vegasilla. Ja molemmille osapuolille. Paras siirto off-seasonilla Matias Maselli. 3 millin lapulla Torontoon. Se tulee saamaan sen Marnerin tontin siihen niin 2-1 kentässä. Ja mä luulen, että Maselli pelaa elämänsä kauden. Tulee tekemään 70 pistettä. Jakaa Matthewsille. Joo. Alright. Tunti menty liveen. Tossa nyt aika hyvin matseja ollut. Ehkä me voitais jossain pelissä käydä vielä pelaamassa. Tuolla olisi Vegasi. Vähän pitää kyllä simuloida vielä lisää. Täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eli Dallasia vasta. Simuloidaan nyt suoraan näitä tästä. Columbus, Winnipeg, Utah, Nashville, St. Louis. Pelataan vielä St. Louis Dallasia vastaan 1 peli. Niin sit on kyllä hyvin tähän jaksoon saatu pelejä. Ja meillä on tällä hetkellä 88 peliä, 63 pistettä. Katsotaan kuinka monta pistettä meidän tietokone saa tehtyä. Millä tahdilla? Eli siellä on Columbus seuraavana. Ja häviö. Miten me aina hävitään, kun mä menen simuloitiin? Ja coachi haluaa puhua. What's up, coach? Tammenpää, olet ollut liekeissä viime aikoina. Kiitti. Haluan nähdä sen jatkuvan. Odotan näkeväni nimesi pistetaulukossa seuraavassa pelissä. Totta kai, coach. Ei mun tarvi edes tulla pelaamaan, mun botti hoitaa. Divari Jyrä Pakki, 197 cm, 102 kg jässikkä. Ja noi tulee olemaan aika pieniä mittoja siihen verrattuna, missä mun pakkibildi olisi. Noniin, eli Dallas-pelin tosiaan. Okei, tuliks niitä pisteitä nyt, kun coach haluaa heti puhua? Coach! Erik, minä pyysin ja sinä täytyt pyytää, niin voit ottaa saman mallin. Kiitti. 39 maalia. Näköjään 1+0 tullut. Tää on tässä simulaatiossa ehkä, että jos me halutaan rikkoa se Gretzkin ennätys ja se 100 maalin raja, niin en oo ihan varma saaks mun botti pidettyä sitä tahtia, mutta jos me nyt ruvetaan simuloimaan enemmän. Mutta kyllä mä nyt sen verran usein käyn täällä kentällä niin kuin loppujen lopuksi, että se pitäisi saada tehtyä. Sieltä Utahista voitto. Hyvä 3 ottelun voittoputki St. Louis. Ja agentti haluaa keskustella. Paljon keskustelua nyt tähän väliin. Pikku klikki siihen. What's up, agent? Huomasin juuri, että Järvitalosin vuokrasopimus umpeutui. Kyllä Järvitalo pitää olla. Totta kai. No tuo on selvä juttu. 200 tonnia menee rahaa, mutta meillä on pinkkaa, hei. Järvitalo on semmonen hyvä paikka rentoutua, saadaan näitä pisteitä tehtyä.
Jes. Loistava 4 ottelun voittoputki. Jes. Ja sitten Dallas seuraavana. Katsotaan monta pistettä meidän botti teki tossa simulaatiossa. Ei tehnyt montaa. Tekikö vaan 3 pistettä muutaman maalin? Yksyät. Ei. Nyt Dallasia vastaan. Liigan kakkosjoukkue tällä hetkellä. Itse asiassa me ollaan 2. ja 3. Käytännössä identtisin rekordeilla. Tosi kova matsi tähän näin. Meillä on tähän vähän harjoittelutunteekin käytettävän. Käytetään mitäs hyökkäyspää? Mulla on hyökkäystietoisuus ja 99. Sitä ei tarvitse kehittää. Kehitetään tasapainoa ja ketteryyttä. Hyvä sivuttaisliike. Kyllä te tiedätte. Siitä aloitetaan harjoittelu ja Dallasia vastaan. Toisessa universissa Mikko Rantasen seura, mutta eipä tässä franchisessa. Nyt tarvitaan häkkejä. Meidän pelaaja nyt tuossa simulaatiossa vähän hidastuu toi tahti. Tahtinas tehopisteessä ja 2-0 Dallasille, ai että. Mutta Nathan McKinnon 2 maalia ja 3. erää ollaan vaan maalilla perässä. Mitä veikkaat, tuleeko Laine voittamaan ylivoimapörssi ensi kaudella? Helppo vastaus, ei tule. Sitten mennään. Lopetetaan voittoa tää live. Hieno makaa. Taves. McKinnonille. Laitas tohon. Oisko McKinnon hattutemppu? Siellä se on. Hyvä haku. Forsberg maalissa. Tää taitaa olla se Ottavan Forsberg. En muista kaverin etunimeä. Mä luulen, että McKinnon heittää hatut tähän peliin. McKinnon johtaa itse asiassa liiga syöttöpörssiin. Mielenkiintoista. Se sit saa, kun tämmönen numero 25 tässä oikeassa laidassa. Maalitykki. Seguin. Anna vaan. Nice. Etukulma. Mitä ei uppo. Hyvä testi Forsbergille saman tien. Mutta vakuuttavia CV. Mä oon oppinut täällä 3. kaudella tosta etukulmasta. Mä oon tosi paljon vetänyt tosta pöksyistä, tosi paljon vetänyt tosta etusesta. Niin sillä on tullut aika kivasti tulosta. Hieno veto Tavesilta. Maskin takaa kävi vähän säkä nyt Forsbergille, ettei upon. Lehdet hypettää, kun Rantasen ja Goat Tammenpää kohtaaminen. Joo, paitsi tässä universissa, niin Rantanen pelaa vaan vielä mun kanssa. Mennään keskeltä. Jäätävä trappi Dallasilla. Okei, siellä on skautattu. Muistakaa, että ekalla kaudella Chicagon kanssa me pelattiin tätä joukkuetta vastaan, Dallasia vastaan playoffien toisella kierroksella. Ja ne pudotti meidät silloin. Et mulla on vähän hampaankolos kyllä. Ja silloin toi sama trappi perkele. Ne tietää, että se toimii mua vastaan. Mutta ei toimi enää. McKinnon. Se oli silloin. Se oli nuori Tammenpää. Nyt on ihan eri. Mä oon ihan eri luokan maalintekijä. Mä oon ihan eri luokan playmakeri. Kokonaispaketti. Taves. Landeskogin naama. Harri, omiin vaan. Ja se kuin. Ja Robertson painaa 2 maalilla perässä. Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Ikävä tilanne. Noniin, come on boys. Noustaan vielä, coach ei tyytyväinen. En oo minäkään. Tarvitaan se voitto tähän. Harley. Niittiä vaan. Stankove. Johnstonille. Hieno, okei. Nyt mennään. Ja tähän häkki. Oisko Toudragi? Pikku muuvi tosta. Ja Toudragilla. Hieno. Nättiä. Ihan niinku Pavel Datsuk tullaan sieltä. Ja Patrick Kane. Polviliuku. Yksi mun lempituuletuksista. Jes, pelis mukana. Kauden 41. maali. Kausi ei oo edes puolessa välissä vielä. Johnston. Hieno save Annuselta. Kumpikohan meillä on ykkönen? Kyllä se taitaa se Gorgiev olla. Lundqvist. Hienoja koppeja Annuselta. Nyt ei saa mennä enää. Tarvitaan koppeja nyt. Riskillä pyysin taas, mutta onneksi ei kostautunut. Mä vedän rällälle nyt. Näyttää aika avoimelta. Vähän lisää ranteeseen vaan kovuutta tossa noin.
Di-di-di-di-di. Se on varmaan pitkä. Juu. Just näin. Eki penkin taakse olympialaisia. Oisko mitä? Kummola voi soittaa mulle. Onko se Kummola enää jääkiekkoliiton duunissa? Ei se taida olla. Kun mä mietin jääkiekkoliittoa, niin ainoa henkilö, joka mun tulee mieleen, on Kummola. Lähde sisään. Nättiä. McKinnon. Hyvä haku. Ihan uponnut Forsbergille. Jes. Loppuksi live tähän peliin. Joo, tää on live viimeinen matsi. Haetaan tästä Dallasista voitto. McKinnon, Taves. Vedetään vaan. Nätti oli. Hyvä haku. Pöksystä. Siis toi on ihan jäätävä oikeesti tosta etusesta. Yritin vetää pöksystä taas polviliuku. Come on boys. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä, aivan elukka! Yritin pöksystä, nyt meni etuseen. Tota mä meinaan. Siis tässä NRS oikeesti, vinkki teillekin. Toi on tosi kova tuolta laidasta. Haastaa kämmenellä tuohon keskelle. Oikeesti pöksyt tai toi etukulma. Molemmat toimii loistavasti. Kamo. Ja peli on tasa. Just näin. Ei ollut. Muistellaan sitä ekan kauden pudotuspelejä Dallasia vastaan. Niin ei ollut niinku tämmöstä. Ei ollut tämmöstä ratkaisuvoimaa mulla. Kyllä mä pelasin ihan hyvin siinä sarjassa. Varsinkin niinku syöttelin. Tosi paljon ruokiin. Tosi paljon syöttöpisteitä. Mutta ehkä tämmönen maalintekoratkaisu niinku puuttu. Dallas pelaa trapilla. Niitä selkeä pelitapa mua vastaan on vaan niinku saada mut luopua tosta kiekosta. Mut se ei onnistu enää. Mä oon isompi, mä oon vahvempi. Mä oon parempi. Aidosta vaan. Oisko uudestaan? Haetaan vaan tohon. Nyt sai. Heiskanen pelattuu mut pois. Tietää metkut. Oltiin samalla kesäleirillä. Mä en näe mitään. Syvä vaan. Ei oikein ollut tukitoimia. Mä katsoin McKinnonia tosi pitkään, mut se vaan pysähtyi sinne maaliin eteen. Alright. Gostisbear. Back. Hieno niitti. Työttömien striimi selkeästi. Heti kun pääsee töistä, niin striimit loppuu. Niin, tää on mun työt. McKinnon. Joo, siis olisi hieno. Siis mä mietin tuossa striimiaikataulua paljon, niin toi 3 on myöhäisin, mitä mä voin tehdä. Sitten varsinkin tossa kohta mun pitää ruveta hakemaan skidi päiväkodista ja vaikka mitä tulee tosta noin, mitä on aina 4 jälkeen. Niin tää 3 on myöhäisin, mitä voin pitää. Tää tulee aina 26 ole tää live-streamien slotti tää. Kello 3. Mut tosiaan livestä jälkikäteen voi katsoa aina jokaisen streamin kanssa. Tarvitaan se 1 vielä. Mulla ja McKinnon oli molemmilla 2. Hattutemppukisa. Oli huono pyyntö. Mä olisin vähän voinut paremmin mennä tohon kiekolle. Middlestad. Laidasta syvä. Hieno. Takas. Nyt on nätti. Landeskogilla. Tavesille. Maskion. Ja suoraan ekaan blokkiin Hintsi. Hyvä blokki Hintsil. Makar. Nice. Eiköhän mennä penkille. Toivotaan nyt, että kaverit ei päästä maaliin. Meillä on kyllä vahva toi 2. Se ei, jos ei lasketa sitä Florida-peliä, niin ei ole ihan kauheasti kyllä muilta kentiltä tullut näistä 3. seristä tehoja. Eikä tuu tälläkään kertaa. ...84 peli on siksi vaan, että saman divisioonin joukkueita vastaan pelataan kaikkia saman verran. Niin IRL-NRissä. Niin no, mutta nyt Makar muuten tekee. Mitä nää Makarin läpiajat on ollut? Me ollaan aika monta Makarin läpäriä nähty tänään ja ei kauhean hyviä ratkaisuja, mut sieltä. Mä ruokin McKinnonin ihan jäätävä tutkan paria sieltä. McKinnonin hattutemppu. Eihän tää jääkiekko, Väärä. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu
viulu siihen vielä ehtoi äijä, aivan elukka. Sama Mäkkino. Mut joo, jos sama verran on, jos sä pelaat IRL-NRissä sun omaa divari vastaan kerran kaikki vastaan, tai niinku ekstra määrän, niin sit mun mielestä voi muista peleistä vähentää. Esimerkiksi. Ja muutenkin NRin divarisysteemi. Ketkä teistä tykkää tosta NHL:n divarisysteemistä? Mun mielestä se on aika turha. Nykyajan niinku matkustusmetodeilla, TMS, hoitometodeilla, mun mielestä ei tarvii mitään divisioonia. Siis kaikki nuo matkat, se voisi ihan hyvin olla se itä ja länsi niin kuin ennenkin. Tai miksei vaikka, tätäkin on moni puhunut, että miksei ole koko NHL vaan samassa. Parhaat 16 jengiä poffeissa, saataisiin vähän eri matchappeja ainakin. Eikä aina se, että divaria vastaan pelata aina se eka kierros. Mä en oikein tykkää siitä divaria vastaan eka kierros. Aina on Edmonton Kings-sarja pelattu nyt niinku, 4 vuotta putkeen. 3 vuotta putkeen taitaa olla. Siis Toronto pelaa aina Bostonia vastaan, aina Tampaa vastaan, Floridaa vastaan. Vähän vaihtelua. Miten mä vedän ohi tosta? Kirarri. Jäätävä blokki Johnstonilta. Duchenne laidasta. Mä oon kesken. Hieno. Laidasta sisään. Nyt on makana. Hyvä haku, mut Forsberg torjuu. ...84 peliä, business is business. Niin, no siis... Kun sitä muutenkin... Kun mä en tykkää tästä ajattelutavasta, että enemmän pelejä on enemmän rahaa. Totta kai se nyt suoraan paperilla näyttää siltä, mutta sä saisit, jos on vähemmän pelejä, sä saisit luotua enemmän hypeä jokaiseen matsiin. Enemmän katsojia jokaiseen matsiin. Ja musta tuntuu... Mä oikeasti väitän, että NHL:ssä tai jääkiekossa se tulisi takaisinpäin. Koska mitä vähemmän pelejä, sitä fyysisemmin porukka voi pelaa, sitä enemmän intensiteettiä porukka voi pelaa. Mä puhuin tästä aiemmin. Jenkkifutis on jenkkien suosituin laji. Ne pelaa 16 peliä kaudessa. Ja mä voin sanoa, että mun mielestä jääkiekko ja jenkkifutis. Totta kai jenkkifutis on fyysisempi, mutta ei oo iso ero. Ihan samalla lailla lätkäkin on fyysinen. Ja täällä pelataan 82 peliä, jenkkifutiksessa 16. Ylivoima. Kamo. Mä voisin se oma hatun tehdä vielä kanssa. McKinnonille saatiin se tuplahatut. Milloin NHL-historiassa on samassa joukkueessa 2 pelaajaa tehnyt hattutempo? Toi on muuten aika harvinaista. Pakko olla. Joku voi chatissa kertoa, että heis. Landeskog. Multa lähtee tästä näin. Yli. Mulla ei oo vaan semmoista oikea tommoista tykin kuulaa. Pitää päästä lähemmäs maali. Domi laidasta. McKinnon. Nyt on Lehkonen. Oli pakko jakaa. Mä tiedän, että mä haluan sen hatun, mutta oli kyllä pakko jakaa Lehkoselle. Mutta kun ei ole itsekas, niin nyt se hattu taisi mennä, koska 2 minuuttia jäljellä. Ei ota mua pois kentältä. Okei, loistavaa. Vielä on chanssi. Ohan noin. Ja no. McKinnon olisi ollut ihan auki, mutta nyt pitää pelaa omaa piippuun. Nyt haetaan se hattutemppu. Just näin. Minä ja Nathan McKinnon. Hattutemput molemmille. Hattuja tänne. Nättiä. Noniin, 43. maali tällä kaudella. Loistava tapa lopettaa tää video. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Jenkkifutain keskimääräinen urankesto olisi 2 vuotta, jos pelaisivat 80 peliä kauteen. Joo, totta kai. En mä sano, että jenkkifutiksessa pitäisi pelaa 80 peliä. Ei tietenkään. Mutta samalla lailla mä sanoisin, että jääkiekosta saisi paljon intensiivisemmin, kun pelattaisiin vähemmän. Ja olisi just playoffit vaikka paras 1 tai paras 3. Ja olisi vaikka, mitä mun mielestä pitäisi olla, niin joku... puolet vähemmän pelejä, joku 48 peliä esimerkiksi. Ja tiedätkö se joku tämmönen määrä? Näin mun mielestä jääkiekkoa pitäisi pelata. Mun mielestä se on semmonen inhimillinen määrä. Mitä sä et ole aivan paskana jääkiekossa, jos sä pelaat sitä limitillä. Mutta, alright. Loistavaa. Hyvä jakso oli ylipäätään.
Mä lupasin teille se voittamattoman jakson. Se nyt ei tapahtunut, mutta syytetään simulaatioon. Aika monta kuitenkin voitettiin. 12 peliä pelattiin ja simuloitiin, niin voitettiinko me näistä 10 vai 9? Hyvästä tahdissa ollaan. Tosiaan jaksoja on montaa jäljellä. Playoffit lähenee. Mulla on 43 maalia, 34 peliä, 76 pistettä. Voitte kommenteissa vähän kertoa. Heittäkää joku ennustus, että kuinka monta pistettä mä tuun tekemään tällä kaudella. Ja kuinka monta maalia. Koska mehän nyt tullaan päässään playoffeihin joka tapauksessa. Sitä meidän sijoituksesta ei silleen tarvii edes miettiä. Me tullaan joka tapauksessa olemaan tuolla aika kärjessä, mutta heittäkää kommentteihin sit ennustusta mun pointseista. Mutta hyvää loppuviikkoa kaikille. Ja ei muuta kuin seuraava kerta. Moi!